Oi, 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 Gamera kevät jatkuu elokuvalla Gamera vastaan Barugon. Kyllä, mulla on täällä Gamera-studiossa Hatsmats-artisti, joka aikaisemmin tunnettiin nimellä Catsmats. Ja sitten Murtsikka Antti on täällä. Ja me urhoolliset, salskeat miehet olemme katsoneet juuri taas uuden Barugon elokuvan. Siis Gamera vastaan Barugon elokuvan. Ja nyt tulimme kertomaan teille tästä Herkku Pallerosta. Eli tämähän on sitten jatko-osa tälle ensimmäiselle Gamera-elokuvalle. Ja tämä on vuodelta 66. Ja ohjaajana tällä kertaa tässä oli... Shigeo Tanaka. Joku Shigeo Tanaka. Mulla siis nämä kameraohjaajat ei kyllä sano yhtään. Mutta se tässä on niin kuin, että jos ykkösessä oli se Noriaki Juasa, niin Noriaki Juasa on tässä kakkosessa efektiohjaaja. Oho, okei. Okay. Pretty fucking interesting. Okei, okay, that is pretty impressive, kyllä. Mutta tämä elokuva kertoo siitä, kun ykkösosassa Gamera huijattiin siihen avaruusalukseen, ja sitten tämä avaruusasus lähetettiin sitten kohti Marsia, että ihmiset pääsivät eroon tästä Gamera-vitsauksesta. Mutta toisin kyllä käy, koska kohtalo päätti silloin, että meteoriitti törmää tähän rakettiin, jolloin Gamera sitten vapautuu siitä ja lentää sitten maan pinnalle. Mm-hmm. No sitten tämä kaikki tapahtuu niin kuin ehkä 5 minuuttia elokuvan alkuun. Niin, eli Gamera sitten palaa tosiaan maan pinnalle ja siinä nähdään, niin kuin hyvillä päästään heti tämmöiseen vauhdikkaaseen alkuun, että Gamera tuhoaa siinä tämmöisen valtavan padon ja saa siitä sitten energiaa, mutta mitä siinä sitten oikein käy? Sitten se lensi taas jokin pois. Eikö sitten se vaan niinku unohdeta? Ja sitten tulee nämä niinku elokuvan nämä toiset tyypit. Eli nämä niinku timanttivat... Niin ihmisryhmät, esi-ihmiset. Tämä on joukko tämmöisiä konnia, jotka sitten saa vihiä siitä, että ne haluaa sieltä joku opaali, mikä on sitten jollain alkuasukkaiden hallussa. Jossain Vinku-Intiassa, Hevovitussa, viidakon kätköissä ja... Sitten oikeasti menee niinku puoli tuntia tänne niin tää rikosjuonen kanssa ja sitten vasta päästään siihen, että tämä opaali, minkä ne varastavat alkuasukkaalta, osoittautuukin, että se on Barugonin muna. Ja mun mielestä on aika hämmästyttävää, että tämän mukin kokoinen niinku tommonen muna voi muuttua niinku muutamassa tunnissa sitten jumalauta näsinneulan kokoiseksi jättiläismonsteriksi, että se näin sitä käy. Siis tässähän oli tämä on niin kuin Barugonin ehkä tämmöinen silmiinpistävin elementti on se, että tässä on tämmöisiä todella hienoja niin kuin upeita tieteellisiä juttuja, millä näitä asioita selitetään. Eli tämä tosiaan tuopin kokoinen muna, niin se kuoriutuu sitten muutamissa tunneissa ja kasvaa täysikasvuiseksi Barugoniksi sen takia, koska tämä yksi näistä rikollisista on hoidattanut sairaalapedillä niin jollain infrapunalampulla omaa jalkasientään, niin tämä infrapuna säde on sitten riittää siihen, että Barugon kasvaa sitten muutamissa minuuteissa niin kuin ilmeisesti täyteen tämmöisen niin tosiaan pilvenpiirtäjäkoon liskomittaan. Eli siis mitä tästä opimme on se, että ei todellakaan kannata, jos sä hoidatat jalkasilsaa infrapunavalolla, niin katso, että sulla ei ole mikään esihistoriallisten hirviöiden munia lähetetty. Niin, koska toivottavasti säkin muuten normaalisti sä salilla käy, että meet infrapunasaunaa. Niin, mulla... niin ei ole sit tarkkana, ettei sulla ole mitään niin vanhoja... Niin, siis, niin. Joo, mulla yleensä ei ole munia kauheasti mukana, paitsi... No. Yksi! Katsotaas, täällä on siis tosiaan, no en tiedä saako tuosta selvää, mutta Barugon on vähän niin kuin tämän näköinen kaveri. Joo. Eli tämmönen, se on vähän niin kuin virtahevo ja sarvikuonon risteymä, mutta lisko. Eli joku tämmönen hirmulisko-tyyppinen. Sitten kun se Barugon, niin kun se tulee sitä munasta, se niin kuin tuhoaa sen laivan ja sitten kun se nousee sieltä merestä sitten, niin totta kai se alkaa heti tuhoamaan kaupunkia. Mutta sitten Gamera saapuu paikalle ja alkaa tappeleen. Mutta Barugonilla onkin ässä hihassa, että sillä on ensinnäkin semmoinen vähän alienin sitä suusta tulevaa ulokettä muistuttaa. Kameleontin tai sammakon kieli, millä se niinku sinkoo. Semmoinen joku kieli ja sieltä tulee semmoista jääsädettä tai semmoista jäähuttoa, mikä jäädyttää Gamera. Ja kuten muistamme ensimmäisestä osasta, niin Gamerahan on hyvin, se on niinku Gameran akilleen kantapää on tämän kylmyys. Ja sitten toisaalta taas niin kuin tämä Barugonin akilleen kantapää on sitten niin kuin ilmeisesti tuli ja vesi. Joo. Niin kuin vesi.
Niin, mutta kyllähän se pelkäs tultakin, koska sehän kamera ampuu sitä. Mä en muista enää. No ei tää nyt välttämättä ehkä ole semmonen. Joo, mutta ei se mitään. Mutta mikä on niin uskomattominta tässä Barugonissa on se, että sen selästä, niistä selkä näistä jutuista, niistä lentää sateenkaari, mikä räjäyttää kaiken vastaan tulemaan. Siis se on niin kuin tällainen, ne puhuu siitä siis Barugon's own death ray, eli ilmeisesti niin kuin ne käsittää, että kaikilla on tämmöinen oma death ray, ja Barugonin death ray on sitten tosiaan tästä selästä ampuva. Mutta mun mielestä vielä hämmästyttävämpää on se konteksti, missä se tätä käyttää. Eli Barugon on vaipunut jonkunnäköiseen horteeseen, ja samaan aikaan ihmiset on tajunnut, että heidän pitää jostain kilometrien päästä niin kuin hyökätä Barugonia vastaan ohjuksilla että Barugoni yllätetään niin kuin varuillaan, koska muuten se tuhoaa täällä jääkielellään kaiken mahdollisen. Niin tämä Barugon jotenkin aistii sitten sieltä matkojen päästä, että ahaa, nyt on jotain epäilyttävää tekeillä tuolla suunnassa X, ja aktivoi tämän niin kuin selkärangasta tulevan sateenkaarisäteen, joka sitten matkustaa tosiaan kilometrien matkaisen sateenkaaren niin, ja räjäyttää kaiken paskaksi. Kyllä, se on niin kuin amazing, kyllä. Et kyllä siinä vähän sai niin kuin leukaa kerätty tuolta lattialta, että mitä tässä niin kuin tapahtuu, että mikä idea tämäkin nyt on ollut. Ja, mutta siis, hieno idea. Ja siis muutenkin tässä elokuvassa on paljon tämmöisiä what the fuck -juttuja, tyhmiä juttuja kyllä. Siis ihan tyhmiä. Siis niin kuin se... Onneksi tässä ei ole lapsinäyttelijä. Ei se on muuten. Siis tämä on todella lapsellinen, mutta tässä ei ole lapsi. Mutta niin kuin ehkä tämän elokuvan vähän niin kuin sama ongelma on kuitenkin se, että tämä on vähän pitkäveteinen. Tämä kestää 100 minuuttia. Joo. Ja siis se, kun mä, siis se justiin, että siis ongelma on myös se, että niin kuin, vittu kun siis se puoli tuntia sitä alusta niin kuin kuluu ihan niin kuin muuhun juttuihin. Ja sitten kun taas kun monsterit on niin välillä niin kuin kamera unohdetaan, tiedätkö, niin kuin, vaikka kun siis se tulee... Siis kamera oli tosi pitkä, niin kuin ihan täysin. Niin, sitten kun se jäädytti sen siinä alussa, niin sitten tuli ihan lopussa sitten vasta takaisin. Joo, että niin kuin toi kamera vs. Barugon, niin kyllä se mun mielestä vähän maalailee turhan. Tämä voisi olla niin kuin Barugon elokuva Featurin kamera. Niin. Ja sitten tosiaan, niin siis... Se alku on kyllä ihan käsittämään. Mä haluaisin nähdä jopa niin kuin sen, koska tässähän boksilla on siis ekstroina, kun Ville sanoi, että kestää 100 minuuttia, niin tässä on se, oliko se alle 90 minuuttinen jenkkiversi, jenkkieditti. Ja jos mä olisin siellä niin kuin ollut saksien kimpussa, niin olisin kyllä varmasti jättänyt aika ison osan siitä alun timantin etsintäseikkailusta niin muualle. Koska se oli puoli tuntia monsterileffan alusta ilman monstereita, niin se on kyllä... Se on kyllä just se kardinaalivirhe, minkä kukaan monsterileffan siis tekijä mun mielestä, voi. Niin. Mun mielestä olisi kyllä niin kuin myös aika niin kuin tällainen niin kuin radikaalisti saattanut voinut käyttää saksia myös siinä keskivaiheella. Joo, ja trimmailla pitkin matkaa kyllä. Pitkin sieltä täältä. Niin kuin... Sakset heilumaan niin 40 minuuttia, se on lähtenyt helposti. Mut niinku, täytyy sanoa, että niinku, tässä elokuvassa tämähän on siis värielokuva, ja tässä on nyt kaksi monsteria taistelee keskenään, eli siis selkeästi niinku, vastaus myös niinku, toholle niin tässäkin saaralla. Mä en muista, mikä Godzilla-filmi tuli tänä vuonna, siis 66 vuonna, tuliko joku Godzilla-filmi silloin? En muista, tuliko samana vuonna, niin. Mutta kyllähän se oli ihan samalla lailla, että ensimmäinen Godzilla oli Godzilla tuhoaa kaupunkia, ja heti seuraavassa, Godzilla Reiksi Kennissäkään ei ollut kuin Godzilla, mutta sitten kyllä hyvin nopeasti tajuttiin se, että mikä se on se juju, niin on se, että pistetään nämä monsterit kähyään keskenään. Täällä on jännä tieto siitä, että kun toi Daiei Studio, niin niiden toi Tokio-osasto teki tätä leffaa, niin samalla niiden Kioton niin kuin osasto teki semmoista jotain toista monsterileffaa, minkä nimi oli Daimajin. Ja sitten ne molemmat leffat julkaistiin samaan aikaan, samalla viikolla, niiden oli kultainen viikko. Niin kuin tämmönen lomaviikko, varmaan kesäviikko, tiedätkö. Ja sitä pidettiin kuin major event. Okei. Joo. Ja kaiju-boomi oli kovassa käynnissä. Okei. No niin, toi oli mielenkiintoinen nippelitieto. Mutta tarkoitan sitä, jos verrattuna Godzillaan, niin siis kyllä ei tämä mun mielestä teknisessä toteutuksessa kauheasti kyllä häviä. Siis tosi upeita ne niinku kaupungit taas kerran ja hienoa tuhoa ja okei, monsterit on vähän hölmöä, ne kävelee kummakin. Niinku, mutta se on kyllä osa niinku tästä, mun mielestä se on enemmän jo plussaa.
Mutta siis se on selvästi ehkä konttaava äijä niin siellä puvussa, niin kyllä se on niin hauska. Godzilla-leffoissa ei noin selvästi ole, niin kuin mikään niistä monstereista ei ole konttaava äijä. On niissä ehkä paremmat monsterit, mutta niin kuin se, että niin kuin, siis sanotaan näitä nämä pienoismallit ja kaikki on mun mielestä niin kuin ihan aika lailla ihan yhtä hyviä. Vaihteleehan Godzilloissakin niiden ei laatu pikkusen. Se oli muuten hienosti siis, oliko se siinä ekassa Godzillassa, oli sitten kun, ekassa kamerassa, oli hauskasti sellainen niin kuin editoitu sellainen, että kun se kamera kävi riehumassa ja pistää paikkoja paskaksi, niin sitten sen jälkeen oli jostain tämmöisestä niin kuin varmaan oikeeta post- tai niin kuin maanjäristyksen niin, jälkeen tai tsunamin jälkeen sitä niin kuin aftermath-kuvaa niin kuin käytetty siinä sitten niin kuin kuvaamaan. Joo, niin oli kyllä. Tuossa on se hauska jotenkin niin kuin vähän niin kuin realistisen viban siinä. Joo, tuo on niin kuin vähän sellainen pseudodokumentaari, joo, mikä on ihan mielenkiintoinen kyllä approach tämmöisessä. Ja tosiaan niin oli oikein hyvä, siis todella värikäs kuva ja terävä kuva taas, että niin kuin hyvää työtä on tehnyt Arrowin pojat kyllä tämän Masteronin kanssa. Ja hieno oli nähdä, siis mun mielestä tämä näistä oli ainakin semmoinen, mikä mä muistan jotenkin etäisesti tämän Barugonin. Mä muistan niin, varsinkin sen alun, kun se lentää niin sitä, niin kuin, sitä patoa päin siinä sitten ja menee paskaksi ja vedet pursua ja tälleen. Mä kyllä muistelen, että mulle nämä kamerat oli pikkusen liian paksua tavallaan silloin nuorempana, että mä katsoin niitä yhden tai kaksi, mutta mä en kyllä ihan kaikkia katsonut, täytyy myöntää. Mutta odotahan, kunhan päästään vähän vielä sarjaa eteenpäin ja pääsee nämä lapset. Mä odotan, että päästään myös tähän, että pystytään viittaamaan meidän omaan elokuvaan sillä yhdelläkiseisellä. Kyllä, ja eiköhän me siihen päästä. Mutta hei, tämmöinen oli kamera, oliko teillä vielä jotain? No ei, siis mun täytyy sanoa, että tää oli niin kuin typerryttävän hölmö elokuva. Ja siis semmoinen oikein tyhmä, ja jos tää ei olisi ollut näin niin kuin yli pitkä, jos tässä ei olisi ollut niin vitun jotenkin ärsyttävästi rytmitetty sitä alkua, että niin kuin oli jo vähän puutunut siinä kolmen vartin kohdalla, että ei vittu lopu jo. Niin jos tää olisi sellainen ollut vähän virtaviivaisempi ja mutkat pikkusen enemmän suoriksi, niin tää olisi kyllä ollut niin kuin äärimmäisen hyvä what the fuck. Ja näistä olisi, jos nämä leikkaisi vaikka niin kuin 60 minuuttiin, näistä olisi oikein hyviä lastenelokuvia. Kuka tahansa nykylapsi. No niin, myös niin kuin meille, mutta niin kuin myös pienille lapsille sellaisia niin kuin tosi meneviä, hassuja leffoja. Tää oli kyllä aika sellainen pölkkyinen maku, ja ehkä sitten just kun vielä kuitenkin saman illan tokana kameraleffana katsoo, niin vähän alkoi olla semmoista tietynlaista turnausväsymystä siinä, mutta kyllä oikein semmoinen. Kyllä tämä konsepti toimii, me pystytään tähän, ei ole enää kuin 10 leffaa katsottavaa. 10 filmiä enää kyllä. Ai, toinen toista on huonompi. Että niin kuin, näillä mennään ja sitten jos jossain vaiheessa näitä lähetyksiä aletaan tekemään, niin se on niin kuin, ettei meidän puheesta saa enää mitään selvää, niin kirjoittakaa sitten näihin viesteihin tähän alle, että hei pojat, että te voitte myös luovuttaa tämän homman. Se ei ole häpeä luovuttaa. Sitten ui, ei paljasteta vielä, mutta ui, tää oli kova jakso. Ui, eli seuraavaan kertaan siis, että heitä sinne kuule peukku kameralle ja pistä kanava tilaukseen, jos semmonen kanava ei ole vielä tilauksessa, koska me pojat ollaan täällä teidän iloksi katsomassa kameroita. Ei mitään. No, itsehän me ei tästä iloista. Ei todellakaan. Mutta niin, ei mitään. Hei, morjens. Morjens.